Tämä on hieno hetki. Ensinnäkin kultamitali olympialaisista. Joni Tuulula, ensin onneksi olkoon. Hieno saavutus koko joukkueelle. Kasvettiin sen turnauksen aikana koko ajan. Tultiin lähemmäksi sitä joukkuetta. Mikäslaista haipakkaa on ollut nyt sen jälkeen, kun teitä on vastassa ja kultamitalit kaulassa kuljettu? No, vähän siinä veri tulee. Pikkusen jännittää tässä, mutta ei tarvi jännittää. Hei. Se on iso juttu, kun te voititte sen, mutta se on niin hieno juttu, että ne kaikkia kiinnostaa, mutta ei tarvi yhtään jännittää eikä kentälläkään. Kuinka paljon jännität sitä? Tässä on kuitenkin se juttu, että isäsi tunnetaan pitkän linjan SM-liigan pelaajana, pelaa tuolla ja katsot hänen tekemisiä. Ja mä olen kuullut, että sinä annat isälle aika kovaa kritiikkiä pakin pelaamisesta. No, kyllä toistepäin vielä toistaiseksi menee. Vanhempi puhuu, nuorempi kuuntelee. No missä sun tavoitteet on? Tässä nähdään jo 16-vuotiaita ja SM-liigassakin, niin kuinka kaukana vielä tuo liigapelit on? No, sinne nyt mennään päivä kerrallaan ja katsotaan sitten, mihin rahkeet riittää, töitä tehdään sinne päästäkseen. Koska sitä mitali lähtee kaulasta vai kuljetaanko se kaulassa pari viikkoa? No, eiköhän se sinne kaapihyllylle ihan parin päivän sisään pääse, että hieno muisto tästä tulee. Hieno muisto koko Suomelle. Vielä parhaimmat onnittelut. Kiitokset. Kiitti. Kiitos. Näin siinä vähän ehkä jännittynyt nuori mies, mutta ehkä mies puhuu sitä kaukalossa ja teot siellä, että joo, pilotipelimies. Isänsä antaa vähän lennokkaapia lausuntoja, niin olkoon nyt sitten vanhempi pää, kuka sitten heittelee vähän rennompaa läppää. Että on se selvä, kun 16-vuotias kaveri raavitaan tuohon TV-kameran niin se ei ole ehkä semmoinen paikka, mihin on tottunut, mutta tästä se alkaa pikkuhiljaa.